Soistiin Fuirupässiltä Lenni ja tässä on tämän videon aihe. Jos luulette, että tässä videossa haukutaan suosittuja suittajia, ette ole oikeassa. Nimittäin tosi moni näistä suittajista on ihan mun kamui. Mutta siitä sitten vähän lisää myöhemmin. Joo, mä en todellakaan ala selittämään mikä on fursuit, koska miksi te ootte mun kanavalla, jos te ette tiedä. Suosittuja suittajia on muun muassa Sälti, sitten on Kiivi ja Haukko ja vielä Fursuit Potato ainakin. En mainitse tässä nyt kaikkia, koska pitkä lista, mutta suosittelen katsomaan videon loppuun, niin tajuatte kaiken. Aloitetaan tällaista IG:n leikkimielisestä suittikisoista. Eli näissä äänestetään ja pudotetaan suitteja niin kuin kisasta ja silleen. Niin kuin supportaan ihmisiä, jotka jaksaa tehdä näitä kisoja. Nämä on tosi kivoja, mutta on myös pimeämpikin puoli. Yleensä se suitin hienous unohdetaan. Ja yleensä saattaa mennä siihen, että niin kuin suosituimpia vaan äänestetään. Sälti kommentoi tällä tavalla tähän juttuun sen IG-storissa. Se ei enää osallistu näihin kisoihin, koska tyypit äänestää sitä yleensä vaan suosion vuoksi. Stopakkaa, jos haluatte lukea ton kokonaan. Ja mun mielestä toi oli aika hyvin tehty Sältiltä, mutta samalla aika harmillinen asia. Sitten, millaisia suositut suittajat ovat oikeassa elämässä? Joo, niin kuin me kaikki muutkin. Joo, tosiaan mä tunnen itse paljon suosittuja suittajia, kuten Sälti. Sälti on tosi hauska ja Jonnet ei muista sitä sen aikaa, kun sillä oli vasta base ja kukaan ei oikeastaan tuntenut sitä. Ja sitten Potato. Muistaako kukaan Chokon ensimmäistä versiota? Se oli myös hieno. Ja muutenkin Potato on mun mielestä hyvä tyyppi. Haukko ja Kiivi. Vieton pari. Ei ne sen enempää suosiota tarvi. Mulla, Haukalla ja muutamalla muulla tyypillä oli yhdessä suittiryhmässä hauskoja keskusteluja. Haukka on kanssa hauska tyyppi, kuten Kiivikin. Ja kuten voitte huomata, nämä on hauskoja, huumorintajuisia ja hyviä tyyppejä. Joskus sitä vaan unohtaa, että mitä niiden suittajien niin kuin suittipäitten sisällä on. Siellä on kivoja ihmisiä. Ne on viattomia eikä ne niiden seuraajia niin kuin imuroinut itsellensä, vaan ne vaan tuli. Ja totta kai ne niiden seuraajat on ansainnut, sanoisin itse ainakin. Ja joo, mä en oikein itse tiedä, laskenko mä itteeni suosituksi suittajaksi, mutta mä kyselin teiltä IG:ssä, että onko mä teidän mielestä suosittu suittaja, ja tulokset näytti tältä. Miettikää, että yli puolet sanoi, että mä oon niin kun suosittu suittaja, mutta ite mä vaan oon silleen, että mun mielestä mulla on aika vannoutuneita katsojia, ja mä en oo niin kun mainostanut itteeni liikaa, paitsi tietenkin uusimman videon, että voitte käydä katsomassa, mutta en mä niin kun oo käskenyt ihmisiä kauheasti tilaa mun kanavaa missään. Että niitä vaan tulee, vaikka mä niin kun käske ihmisiä. Ja se on mun mielestä tosi hyvä juttu, että musta tuntuu siltä, että teitä oikeasti kiinnostaa mun videot. Ja että niitä ei ole vaan tullut niin kuin IG-suosion takia. Että mun mielestä mä oon vähän suositumpi jopa niin kuin tubessa tai silleen tykätympi. Koska tubessa mä voin olla niin kuin täydellisesti oma itteni, ottaa kaiken ilon irti mun videoissa. Ja mun mielestä niitä on tosi kiva tehdä ja silleen. Ja mä oon tosi onnellinen, että niin kuin te olette jaksaneet niitä katsoa. Lopetetaanko tää suosiolla pelleilyjouko? Ihan sama onko se suosittu vai et, niin sun suitti on ihana. Rakastakaa itseänne ja muita. Sois moikka!